Nyt on mahdollisuus sanoa jotakin kuolematonta tämän hissimatkan ajan. Juha, peili. Juha, olis tää mieltä, että joukkoliikennettä pitää aina suosia. Että hississä niin ei yksi, vaan mennään porukassa. Mitä mieltä oot siitä, kun hississä ei niin kuin tavallisesti saisi puhua? No se on ihan jees, eikä piereskellä. Sitä ei mielellään.